Moikka taas kaikille, se on Vilho uuden videon parissa. Ja tässä videossa me pelataan mun pikkuveljen kanssa vähän OG Fortnitea. Tää minäkin, miksi mä edes kysyin? Joo, elikkä nyt pelaillaan tässä. Minne sä haluat ländätä? On mennä tilttiin. Minä voisin. Mä voisin mennä tonne. Okei. Yritetään saada voittoja. Tavakseen teeks vaikka 10 tappoa. Kyllä varmaan se rikotaan. Mennään tähän. Me mennään tähän. Mä menin ja hän tuli. Se sai. Ei, juoks. Miksi mä en porannut sitä tyyppiä muuten silloin kun mulla oli aseja? Ai jaa. Oho. Dessataan. Voitan mennä luikertelemaan mun kortille. Tossa riippuu. Herkkuita nää jätetty. Onks se tässä? Koita snipaa ne. Missä täällä oli se chest? Vauva. Heitetään se. Nyt mä hakee mun kortti. Nää 100 sekuntia aikaa. Sopa. Eli mä nyt. Eli me hakee mun kartti nopeasti. Jaksaa. Mennään tonne. Ok.
on, niin sanotaan, että on sätytteessä nauttinut siitä. Tuossa tänne... Ne hakesit toi. Joo, Räjää. me hakee... Niin nopeeta. Op. Ei mikään paras ländi. Suppressori. Mikä? Suppressori. Suppressori. Ai niinku... Niin. Ai suppressor SMG. Joo. Täällä on muuten vihreä. Ja tuu hakee sen koon. Ja harmaa. Ja toinen vihreä vielä. Ja. Täällä on 4 pumppua tässä talossa. Rasittavaa. Ja. Saksaa. En mä jaksa kyllä. Täältä tulee vaan näitä. Käydä mun tapa. Missä ne aulikot on? No on... tässä talossa. Muuten... Tuonne tulee suplika. Joo. Toi. Medaria. Mun aseet ei riitä tonne asti. Mitkä? Mun aseet ei riitä tonne asti. Roketti. Pitäisikö koittaa rokettaa Vois. Tuu tänne. Mitä sieltä Mä otan tulee? tän suplin. Mitä sieltä tulee? En oo vielä saa. Jos tulee skari, niin se on. Ok. Toinen. Toi. Tuffeta tänne, niin voidaan roketrata tänne alueelle. Joo. Arva mitä mä sain. En tiedä. Onks täällä seasonilla muuten jotain movementtia? On täällä ainakin pädi ja... Mä voin rocket ridea sut, jos sä tuut tänne. Joo, mä tuun. Mä haken nää shotgunit. Mitä sä teet? No saattaa tulla pieni Rauhoitu. luotia sinne kyllä, mutta... Tuu tänne. Sammut suoraan mua päin. Älä tuhlaa sun.
raketin ammoja. Tää on helppoa, jos sä menet tähän tälleen ja tälleen, niin sit mä voin puukareita. Joo, ei tosta. Siis missä ne oli ne buugarit? Tuolla, älä käy hakee niitä. Joo. Tähän tälleen, niin mä voin vetää sitä alueelle. Mut mulla ei oo mitään movementtia. No, ei tosta ole pallia. Mä ihan reunalle. Vielä. Mä sanon sit kun stop. Nyt stop. Ei vitsi. Ei! Vielä yksi. Ei! Now. Minilläkin voi muuten tai siis tälleen raidaa. Voiko? No nyt pitää mennä alueelle. Sit oli hyvä muu. Mitä? Ei mitään. On noi bugarit. Joo. Mä en ottanut sitä haulikkoa tuolta. Tuolla? En. Ei kyllä mä näen. Paljon sulla on raksaa? 4. Ai siis niinku... 4 metallia, 60 tiileä ja 148 puuta. Antaa mulle, kun sä et ole kauheasti rakennut. Kyllä mä rakennan. Maailman köyhin talo. Niin. Toi. Mikä tuolla on? Jaa. Vitsi täällä on vaikeet liikkuu. Tuli. Ois ihan hetkessä infoilla tuolla. Niin. Melkein on tuolla vuoren päällä. Toi on sit veti mun. Sä oot avannut jo 2. Mitkä mä oon spotannut. Mä voin avaa ton. Sä et avaa sitä edes. Mä avaan ton, mut Mä haluan ne raksat, mitä siitä tulee. Sä otat ne kumminkin. tuhla mun ammoen. Tuolla on ihminen. Missä? 105. Voit tappaa tän. Juhu! Veli. Mulla on chug. Rauhoitu, tuolla on rinkaa. Toinen on ihan vasta. Jäi. Jähtäänkö tässä minikäni täällä? Jäi. Täälläkin on minikäni. Minkä värinen? Epic. On singon. Mulla on läge. Ei mä saa paljon. Pelika tahtoo kenelle se antaa näitä parempia aseita. Mulla on lege 5. No mä tapoin sen. Haluat sä Jukan? En. Mä syön medalin. Joo, mitä mä sekoitan. Miks mä teit?
Chug time! Chug time! Se osui tohon. Olisiko sinkoa? Olisiko singon nampoa? Taas osu. Ai singon, ei. Niin. Tänään mun pädi. Full boxattu. Heti slideri vaan. Oisko haulikkoa? Haulikkoa? Onhan mulla. Voitko antaa mulle? No joo, en pussaa. Eikö sulla haulikkoa vai? Ei. Mä en muistanut ottaa sitä sieltä. Siis kiva Mitäs tuolla? Tuolla on varmaan haulikko. No haulikko sulle sinne. Hetkone. Kukas jantteri se siellä on? Grenade launcheri. Otan tän. Tykkään. Täällä on aika köyhän miehen luutit. On varmaan uunattu ilmaa. Tehdäänkö kaivaisi mulle mitään? Jos nyt tulee ne vedet. Tässä haulikko sulle. Mikä haulikko? Rämpsi. Jaa. Nälli! Nällistä. Oh no, oh that. Joku koitti ampua. Missä se on? Anna sille singosta. Miksi kaikki oli pakko vastata? Ja Nää otaanko jotain? 50. sinko plus haulikko. Skari. Ai. That's night you shining armor with your movie. Mä tapoin säännössä Skari. Tossa on se. Kyllä. Mä haluun tonne sinipulle. Älä! Mä vitsahin. Noniin. Varasti. Ja. Miksi mä valon sitä? Siinä oli trappi, mä menin siihen. Missä se on? Välissä? Missä se on se kläppi? Mä rikoin sen jo. Jää. Mulla on niinku aika persettä vaan. Pitäisikö meidän vielä tonne hakee toi? Missä ne jantterit on? Menen tänne. Nimessä sinne. Ok. Onko siellä? Ai, ne on täällä. Saamme vetää granade launcherilla ne. Joo, tuu pau. Mä heidun snipaan. 116 toiseen. 104 toiseen. Hyvä.
sun puoleiseen. Se heitti jotain tolla. Osuin. Jäi! Kato, puske. Viljana tapas sitä. Ei nyt väliä. Trappi tällä käydään. Älä rauhoitu. Älä. Boksaan tän. Sitten heitetään trappi. Tämä tälleen. Bam! Joo. Elikkä. Muistakaa tykätä ja tilata jos tykkäsitte ja me nähdään ensi videossa. Se on moro!